Huomenta kaikille ja kiva, kun olette salin täydeltä tullut kuuntelemaan seksuaalisesta halusta. Mä oon Tarja Santalahti ja täytän tänä vuonna 55 vuotta. Ja mä oon puhumassa aikuisen naisen ja ikääntyvän naisen seksuaalisesta halusta ja ylipäätään seksuaalisuudesta. Ja aamulla heräsin vahingossa vähän ennen 3:30, kun olin vahingossa herätyskello laittanut ihan päin hemmettiä soimaan. Ja olen sitten hyvin valmistautunut tähän aamuun, koska sitten mä rupesin rustaa tätä esitystä. Se on aina paha virhe. Mutta aamulla siinä juodessani noin 3:30 aikaan aamukahvia, luulen, että kello on noin 6, niin mietin, että mitä silloin kun mä olen 20-vuotias, että mitä mä ajattelin seksuaalisuudesta ja seksuaalisesta halusta. Mä asuin silloin Turussa ja olin äärettömän rakastunut elämäni mieheen ja ei ollut lapsia ja elin aika vapaata elämää. Nyt mä oon 55-vuotias kohta ja koen olevan ihan aikuinen ja ihan todellakin keski-ikäinen nainen. Ja aamulla mietin, mitä mä oikeastaan itse loppujen lopuksi ajattelen seksuaalisesta halusta ja seksuaalisuudesta, naiseudesta. Kaiken näköisiä ajatuksia liikkuu päässä. Mä oon eronnut ja mä oon monen miehen sylistä karannut sen jälkeen. Mä oon 3 lapsen isoäiti jo. Niin kyllähän ne ajatukset on aika erilaiset kuin 20-vuotiaana, että mitä on seksuaalisuus ja seksuaalinen halu. Ja mietin sitäkin, että mä oon antanut paljon, mutta kyllä mä oon saanutkin paljon. Mä oon menettänyt paljon, mutta kaikki on kuitenkin ihan hyvin. Tänään kun mä tätä esitystä sitten vielä siinä vähän hioskelin ja mietiskelin, niin tulin lukeneeksi myös eilen Raisa Katsatooren ja Erja Korteniemin Poikelan kirja Aikuisen naisen seksi. Sieltä on myöskin muutamia otteita tässä mun esityksessäni. Koska mä haluaisin, että tässä kuuluisi se aikuisen naisen ääni tässä mun esityksessäni. Seksiäly on sellainen, jota tietysti toivon, että jo aikuisena naisena, puhutaan aikuisen ja ikääntyvän naisen seksuaalisuudesta, että se jollakin tapaa olisi ainakin sieltä asiallisen tiedon puolelta jo jossakin näin karttunut. Että naiset tietäisivät riittävästi asioista. Se koostuu oman seksuaalisen minän tuntemuksesta. Siitä, että mä istuin tänä aamuna ja mietin sitä omaa seksuaalista minääni. Että niitä vaiheita, mitä elämässä on ollut. Ja tietysti siitä, että emotionaalisesti pystyy kohtaan toisen ihmisen. Ja oikeastaan kun nyt ajattelen tätä elämää, niin ensimmäinen kerta on ollaan semmoisessa harmonisessa tilanteessa oikeastaan. Vähän niin kuin mä tuohon olen kirjoittanut, että niin vapaus ja puhuminen kuin se seksifiilisten raja, ikääntyneiden seksi, seksuaalisuuden monimuotoisuus ja yksinolokin. Että kaikki on sallittuja. Se on muuttunut aika paljon tämän 26 vuoden aikana, kun mä oon töitä tehnyt jollakin tavalla seksologian aihealueella. Ja tietysti se elämäntilanne, toi mikä joskus on hyvä ottaa esimerkiksi, kun ei oikein muutakaan voi, niin kyllä siihen vaikuttaa tietenkin kaikki ne vaiheet, mitä elämässä on. Kaikki ne kriisit. Voi olla työttömyys, voi olla se ero, voi olla kuolema, voi olla mikä tahansa, joka vaikuttaa. Saattaa olla, että jossakin vaiheessa seksuaalisuus ja halu on ihan nollissa. Mutta nousee sitten sieltä kukoistukseensa uudelleen. Aikuisen naisen seksitutkimuksessa, jonka tosiaan Korteniemi Poikela ja Katsatoore on tehnyt tämän vuodelta 2011, niin siellä kuuluu se naisen ääni. Ja
kun ajattelin sitä keskiarvoa, millä tavalla, miten esimerkiksi naiset kokivat, joita heidän tutkimuksessaan oli mukana, miten he koki seksin tärkeyden, niin kyllä 7 on aika hyvä arvosana. Jos työnantaja sanoisi mulle, minun esimies vaikka, että no sä olit sillä lailla 7 tänään töissä, niin sehän on aika hyvä juttu, että olet tyylikkäästi hoitanut ja mukavasti hoitanut duuninsa siltä päivältä. Mä olin ilahtunut tästä. Ja että se voi olla taivaallista se seksi. Että tavallisilla ihmisillä olisi taivaallista seksiä. Niin se on myöskin hyvä tieto. Ei aikuinen nainen tarvitse mitään 10 kohdan vinkkejä siitä, kuinka seksielämää voi parantaa tai että asentoa vaihtamalla se sujuu. Kyllä aikuinen nainen se jo tietää. Aikuinen nainen tarvii enemmän sitä armoa. Itseä kohtaan en tarkoita mitään kristillisessä mielessä. Hauskuutta ja vertaistukea. Ja sitä naiset on aika hyviä siinä, että osataan jo keskustella, antaa myös vertaistukea. Ja myös naiset, niin kuin jo sanoinkin, tarvitsee aikuistikin naiset paljon tietoa. 50 naisten katselista Katsotorin ja Kortenien Poikelan tutkimusta, niin ajattelin, että okei, että se on aika estotonta ja suorastaan taivaallista. 4 toi ilmi sen, että kun kerrankin ikä on puolella, yleensä olen vastaan, tässä kohdassa on kyllä puolella. Et useimmiten se alkaa olla semmoista vapautunutta, kypsää, itsetuntemuksen ja varmuuden ansiosta. On hyvä olla. Ja myös, että se voi fyysisesti. Tänään puhutaan myös kehosta, siitä ilahduin suunnattomasti. Mä ajattelin, että joo, se on varmasti sellainen, että kun vihdoinkin oppinut jotenkin elää siellä omassa kehossaan, niin se voi olla myös hyvin nautinnollista ja tuntua paremmalta myös fyysisesti. Vaikka siis seksuaalisuutta toteutetaan enimmäkseen muista syistä kuin siitä, että olisi lisääntymistarkoitus, niin on selvää tietenkin se, että se naisen mahdollisuus raskauteen ja raskauden kokemukset niin vaikuttaa siihen käsitykseen, mikä hänellä on seksuaalisuudesta. Ja se vaikuttaa aika usein ainakin erityisesti synnytyksen jälkeen myös seksuaaliseen haluun. Jotenkin se ajatus sieltä, että yhdynnässä nainen on ikään kuin ruumiillisesti vastuussa, niin se on sillai aika jännä ajatus. En mä ainakaan silloin, kun mä oon 23-vuotiaana saanut esikoiseni, niin en mä kyllä silloin ajatellut mitään, mistä ruumiillisesti olisi ollut vastuussa, puhumattakaan ymmärtänyt mitään vastuusta siinä vaiheessa vielä, että mitä se tarkoitti. Ja kun ajattelee nyt vanhenevia naisia, mustakin selvästi siellä vanhempia, niin oikeastaan ensimmäinen paikka suomalaisia naisia, jotka on ihan oikeasti voineet valita erilaisista raskauden ehkäisyn menetelmistä ja oikeasti voineet säätää sitä, että haluuks lapsia ja koska ja kuinka monta. Et se on ollut myöskin ihan valtavan suuri mahdollisuus naisen seksuaalisuudelle ja sen kokemukselle. On paljon tärkeitä tekijöitä naisen seksuaalisuuteen liittyen. Mä olisin voinut listata niitä ihan mielettömät määrät. Mutta se subjektiivinen seksuaalisuuden kokemus on se tärkein. Et millain mäkin työssäni kysyn, että no miten sä koet sen sun seksuaalisuuden, tai millä tavalla sä huolehdit sun seksuaalisuudesta, kun puhun aikuisen naisen kanssa siitä. Koska ei ole mitään mittareita. Ei ole sellaista, millä voisi jotenkin jonkun anturan asentamalla. Kyllä saadaan jo varmasti viitteitä siitä. Mutta siitä huolimatta se subjektiivinen kokemus on se, millä sitä mitataan. Tai sitten vastetta varten ja ärsykkeet ja seksuaaliset virikkeet, ne on välttämättömiä ja tärkeitä. Ei se synny, ei aikuisilta naisen tai ikääntyneen naisen seksuaalinen halu synny ilman niitä. Tai että se konteksti, missä ne ärsykkeet ja virikkeet on, niin se tuntuu olevan naisille äärettömän tärkeää. Ihan semmoinen ensiarvoisen
tärkeä juttu, että voi ihan oikeasti olla tietoisesti läsnä siinä, mitä tapahtuu, missä mä oon mukana, että mä voin siihen itse vaikuttaa ja itse olen kokija, toimija, enkä vain sivusta katsoja. Seksuaaliset ajatukset ja fantasiat, ne on yllättävä ja niitä tulee välillä huomaa, että itsekin niin työssä täytyy oikein muistaa ja skarpata, että kysyä, mitä ajatuksia tai fantasioita sillä naisella liikkuu. Ja mikä ihmeen takia sitten aika usein naiset sanoo, että no en mä nyt oikein tiedä ja vähän se sillä vältellen. Tai että ne on aika vähäisiä tai ei mun ole niitä ollenkaan. Ja mä oon monta kertaa miettinyt, että miksi ne on niin vähäisiä tai onko se jotakin semmoista sisäistä puhetta, joka on hirveän vähäistä. Ja mitä pidemmälle me menin tätä esitystä tehdessä, niin sitä niin kun enemmän mulle heräsi kysymyksiä, joihin mulla ei ollutkaan enää vastauksia. Että miksi näin? Tai sitten se toiminnallinen seksi. Että miten siihen vaikuttaa se elämäntapa, ikä, parisuhteen kesto. Tai että sitten kun ne naiset miettii sitä, että miksi mä en kiihotu ja miksi mä en laukea ja miksi mä en saa orgasmia ja kaikkea sitä, niin ei ole olemassa selviä erillisiä vaiheita tietyssä järjestyksessä. Mä oon tullut jotenkin siihen tulokseen näiden vuosien varrella, että ei ole mitään sellaista. Mä en enää usko oikein sellaiseen. Ja naisilla on monia syitä seksiin, miksi he ryhtyvät seksiin. Toivottavasti suurimmalla osalla se on aikuisen naisen ja ikääntyneen naisen kohdalla, että haluaa nauttia. Kyllä se läheisyys on usein, että ei ole ihan varma, että haluatko seksiä vai haluatko vaan läheisyyttä. Ja siksi ryhtyessään seksiin ei välttämättä heti alussa ole sitä seksuaalista halua. Ja sitten kun kysyy naiselta, että kun sinä ryhtyt seksiin, niin vahingoittaako se sinua jotenkin, että jos et sä halua. Jos sanot mulle, että sä et oikein haluakaan, mutta sä vaan ryhdyt siihen, niin suurin osa niistä aikuisista, siis nyt puhutaan aikuisista naisista, niin sanoo, että no ei se mua mitenkään vahingoita. Ihan hyvä. Tutkimuksen mukaan suurin osa naisista, jotka valittavat kiihottumishäiriöitä, niin sitten kuitenkin taas, kun niitä vähän pystyy paremmin ja fysiologisesti mittaamaankin, niin kuitenkin kiihottuvat samalla tavoin kuin kontrolliryhmän naiset. Ja tämä on myös sellainen merkillinen asia, että puhutaanko halusta, halun puutteesta vai kiihottumisesta, kiihottumisen puutteesta. Joskus minusta tuntuu työssä, että naisilla on hirveän epäselvää se oma keho. Ne ei tunne vaan sitä. Ne ei tiedä, miten se toimii. Ja se anatomiakin on aika epäselvä. Sitten on ne käsikirjoitukset. Nyt mä 26 vuotta sitten opiskelin ja tein jo töitä, niin silloin puhuttiin paljon seksuaalista käsikirjoituksista. Kaivoin sen vanhan asian esille sen takia, että Jussi Missinen oli mun työpaikalla puhumassa ja Jussi taas otti ne käsikirjoitukset esille. Ja sitten mä ajattelin, niin joo, tämä on hyvä vanha juttu, koska siinä naisen seksuaalisuuteen vaikuttavia tekijöitä, jotka oli annettu mulle aiheeksi, aikuisen naisen ja ikääntyneen naisen seksuaaliseen haluun vaikuttavat tekijät, niin kyllä siellä se kulttuuri on yksi. Kulttuuriset käsikirjoitukset, ne on varhain omaksuttuja. Ne tulee jostakin itsestäänselvyyksinä, mikä on sopivaa ja mikä on ei-sopivaa seksuaalista käyttäytymistä miehelle tai naiselle. Ja miten sitä voi oikein hallita? Tai sitten ne vuorovaikutteiset käsikirjoitukset, jotka myös hirveän varhaisessa vaiheessa muodostuu. Ei se mitä sanotaan, on niin vaikuttavaa kuin se, mitä annetaan ymmärtää seksuaalisuudesta sille pienelle tytölle. Ja kaikki ne kiintymyssuhteet, sisäiset käsikirjoitukset. Et kun on kullakin on yksilöllisiä, hyvin keskeisiä eroottisia teemoja, jotka voi toteutua monin eri tavoin ja perustuvat kunkin kokemuksiin ja ominaisuuksiin. Et se on se oma henkilökohtaisin
alue. Ja on paljon tunteita, jotka vaikuttaa siihen kiihottumiseen ja haluun liittyviä tunteita. Seksuaalisuus osana tunne säätyvää, että mä oon kerrannut tähän kaikki ne tunteet, jotka voi lisätä tai vähentää kiihottumista, riippuen siitä varsinaisesta kiintymyssuhteesta sekä kulttuurista, vuorovaikutuksista, sisäisistä seksuaalista käsikirjoituksista, eli just niistä, mitä äsken puhuin. Läheisyys on se, joka on se tuiki tärkeä naiselle, suuremmalle osalle naisista, näin ilmoittavat. Rakkaus, hellyys, mieltymys, yhteys, yhteyden tunne ja arvostus on sen sisällä olevia asioita. Tämän tunteen sisällä olevia asioita. Mutta yhtä lailla ahdistus voi siis lisätä tai vähentää kiihottumista. Pelko, haavoittuvuus, heikkous, huoli, hermostuneisuus. Tai syyllisyys, katumus, tuhmuus, likaisuus ja häpeä. Nämä on sellaisia, mitä olen joskus kerännyt ja katsonut, että näissä on kyllä pointtinsa. Samalla tavalla kuin vihassakin. Tunteena tuiki tärkeä. Vihamielisyys, halveksunta, vihasuuttumus ja posto. Tärkeä tunnistaa, tärkeä olla siitä tietoinen, että se voi yhtä lailla lisätä kuin vähentää. Se naisen ääni, niin otin sieltä muutamia, mä en tiedä kuinka hyvin sen taakse näkyy nämä tekstit, niin vähän sieltä referoin. Niin se naisen ääni voi kuulua esimerkiksi näin, että tämä nainen oli kertonut, että tällä hetkellä imetään kolmatta lastamme. En ole yhdenkään raskauden aikana ollut halujeni kukkuloilla. Synnytyksen jälkeen on mennyt useita kuukausia ennen kuin halukkuuteni on yhtään elpynyt. Mutta ihan mielelläni tarjoan apuani miehelleni. Ja ensin alan unissani kokea seksiä, sitten vasta käytännössä, hyviä aikoja taas odotellessa. Tai nainen, joka oli kirjoittanut näin. Seksuaalisuus on naiselle osa aarre, jota pitäisi vaalia, josta pitää huolehtia, kuten terveydestä muutenkin. Eri elämänvaiheessa huolto- ja ylläpitotoimet ovat erilaisia. Se on erilaista silloin 20-vuotiaana kuin 55-vuotiaana. Tai miehen sanomaa, että nainen voi todella luottaa siihen, että asiat on niin kuin mies sanoo. Eli seksi on korvien välissä, että mies todella on kiinnostunut erityisesti samanikäisistä. Tai mies, joka sanoi oman kehon hyväksyminen, yllättävää, kuinka usein naiset eivät ole sinut oman kehonsa kanssa. Nämä on niitä vaikuttavia tekijöitä. Puuttuuko meiltä semmoinen positiivinen, seksuaalisesti aktiivinen malli? Että jos tämä onkin sitä. Tämä näkyy aika selkeästi, että tämmöinen malli puuttuu myös nuortenkin naisten kuvauksissa, kun ne kuvaavat seksuaalisuuttaan. Ei ole mitään mallia siihen. Tai että sellaiset naiset puuttuu, jotka olisivat arvostettuja tai rakastettuja ja myös seksuaalisesti aktiivisia. Voi olla arvostettu ja rakastettu, mutta ei saisi olla seksuaalisesti aktiivinen. Oma äiti, joka yleensä on rakastettu ja arvostettu, niin hänet usein koetaan kuitenkin vähän epäseksuaalisena. Kuka se malli sitten on? Tai vanhemman ikäpolven naisia, kun haastatan. Meillä on avattu senioriklinikka, joka siellä on pikkuhiljaa käynnistynyt. Käy aika iäkkäitäkin ihmisiä, yli 80-vuotiaiden naisten kanssa, kun tekee töitä. Niin kyllä siellä aika hyvin muistikuvissa on usein niin konkreettinen esimerkki siitä huonosta naisesta, jonka huonous tuli nimenomaan aktiivisesta sukupuolielämästä. Ei ole mitään mallia. Nuoremman sukupolven naiset toki voivat elää jo sitten seksuaalisesti huomattavasti vapaammin, mutta ehkä raja kuitenkin on olemassa. Se oli tunne jotenkin sieltä työstä tuleva tietokin.
Enkä mä sitäkään oikeastaan ihmettele, että miksi niin on, koska se seksuaalinen itsemääräämisoikeus on asia, joka on aika uusi. Se on mikään itsestäänselvyys ollenkaan. Jos ei ole mitään, jos meillä täällä salissa ei ole naisina esimerkiksi, ei ole mitään mielikuvaa siitä seksuaalista nautintoa haluavasta ja siihen kykenevästä omaa kehoaan hallitsevasta naisesta, niin on tosi vaikea löytää oikeutus sille, että omat kokemukset ja halut ja toivomukset ovat ensisijaisesti siellä ensisijaisia siellä seksuaalisuudessa. Jotenkin se on niin kuin ymmärrettävää ja loogista, jos ei ole mielikuvaakaan, pummatta katsoa se joku malli. Käsitys seksuaalista itsemääräämisoikeudesta on uusi ja myöskin muistetaan, että laki raiskauksesta rikoksena avioliitossa on vasta vuodelta 1994. Ei tämä ihan kauhean vanha asia ole kuitenkaan tämä seksuaalinen itsemääräämisoikeus. Tämä on taas sieltä niin, että naisten kertomaan sieltä aikuisen naisen seksikirjasta. Nainen kertoo, että osaan ottaa ilon irti kahleista vapautuneena ja hyvän olon lähteenä. Olen kokenut huimaavan hienoja hetkiä vanhemmalla iälläni. Mikä on siis tässä kohdassa puolella. Ja kun olisi vihdoinkin aika vapautua, tästä Leena puhuu Väisälä Leena hetken päästä varmasti enemmän, niin sitten just alkaa siellä 51 vuoden keskiarvo, niin alkaakin vaihdevuodet. Senkin huomaa itsessään, että joo, jotakin alkaa tuntua sellaista, mitä ei ole ennen ollut. Siinä, missä miehellä hormonit laskee vähän tasaisemmin, niin tuollaisen prosentin vuodessa, niin kas, naisellahan se käy sitten pahimmassa tapauksessa aika hyvässä hujauksessa. Et yhtäkkiä huomaa, että aha, tämä oli nyt sitten tätä. Paino nousee, iho rypistyy ja limakalvot kuivuu ja kipu hankaloittaa seksiä ja haluttomuus ja ärtyneisyys vaivaa mieltä. Että se ei kuulosta kauhean kivalta naisen seksuaalisen halun vaikuttavista tekijöistä nämä vaihdevuodet. Mutta kai enemmän siinä onkin kysymys siitä, että minkälainen asenne naisella on vaihdevuosia kohtaan, kun se mitä itse asiassa siellä kehossa tai mielessä tapahtuu. Ja sitä paitsi lääketiede nyt on onneksi tullut auttamaan tässäkin kohdassa. Mutta oireet on sen verran huikeet, että aika monelle aikuiselle naiselle se on kova kohta. Keho alkaa oirehtiin. Voi tulla seksin välttelyä ja voi tulla ihan parisuuden kriisikin. Ei se mikään ihan pikkujuttukaan ole. Miehen kertomaa. Eläminen hiukan näkyy, mutta nainen on edelleen viehättävin olento. Seksikkyys alkaa näkyä pienemmissä asioissa ja suuremmissa eleissä. Kuuntelin taannoin jotakin juttua ja tulin siihen tulokseen, siis naisten välistä keskustelua, että mikä se pahin seksitappaja on pukeutumisen suhteen, niin se oli ne kotoisat lököttävät semmoiset arkihousut, ne verkkarit, joissa on vähän repeämiä, paituli. Ja sitten niistä repeämistä, kun näkyy se maksamakkaran väriset sokit, niin se oli se paha juttu. Et mitä se seksikkyys sitten on? Jonkun muun mielestä voi olla just se juttu. Eikä aina kuitenkaan suju. Senkin olen oppinut jo, että kaikki ei mene ihan niin kuin Strömsössä. Tuossa on ihan järkyttävä luettelo jo alkuun siitä, mitä psykoseksuaalisia tekijöitä voi olla, kun puhutaan seksuaalisen halun puutteesta naisen kohdalla. Siellä on niitä valtataisteluja, siellä on kommunikointiin liittyviä ongelmia. Siellä on urautumista ja huonoa tyydytystä, tuottamatonta seksiä. Näitä me kerättiin naisten kirjoituksia. Osmo Kontula, meillä on tutkimusprofessorina Osmo Kontula, niin me kerättiin aineisto sillä tavalla, että naisen ääni tuli kuulluksi.
100 naista kirjoitti kirjeen meille seksuaalisen halun puutteesta. Ja me analysoitiin ne kirjeet ja tehtiin sellainen kirja kuin Halut jäissä. Ja voin varmoa, että siellä oli kyllä äärettömän surullisia ja semmoisia sykähdyttäviä kertomuksia, mitä se seksuaalisen halun puute oikeasti siellä naisen elämässä tarkoitti. Tämä on osa sitä. Tai sitten ihan biologisia tekijöitä, niin on sekin aika mittava. Tuo masennus on sellainen yksi jotenkin kansantauti, joka näkyy ainakin vastaanottotyössä. Olen ihan varma, että tässä salissa ihan ihmiset tiedätte hyvin, mistä puhutaan. Silloin kun aikuinen nainen tai iäkkäällä naisella on masennus, niin miltä se seksi silloin? Toivottavasti seksi tai seksuaalisuus näyttäytyy. Päihteet on aina sellainen, mitä vähän vähätellään. Ja mä oon alkanut jälleen aktiivisemmin kysyä myöskin päihteiden käytöstä. Vaikka se onkin jotenkin vähän vaikea kysymys. No mitä sitten oikeasti tarvitaan? Tarvitaan hyvä kumppani. Nainen tarvii hyvän kumppanin. Nainen ei tarvi sellaista kumppania, joka alati ymmärtää. Alati on niin kuin, että no ei se mitään, ja no jos sitten vaikka huomenna, tai no ehkä ensi viikolla, tai ollaan kuukauden päästä, ja no ehkä sitten se joulupaikkeilla. Se aikuinen nainen tarvii, iäkäs nainen tarvii kannustamista, ei jatkuvaa ymmärtämistä. Tarvitaan semmoista tervettä, joka oikeasti osaa sanoa, mitä haluaa ja tahtoo. Muuten ei voi saada sitä, mitä haluaa ja tahtoo. Tarvitaan taitoja, seksiin liittyviä taitoja. Että ei sekään ole mikään semmoinen, että tosiaan niin, kyllä se luontotikanpojen puuhun ajaa, että ei nää ihan sellaisiakaan hommia ole. Tarvitaan riittävä terveys, kun puhutaan keski-ikäisestä naisesta ja iäkkäästä naisesta, tai vähintäänkin sopiva lääkitys, niin sitten on hyvä. Ja myös kyky hyväksyä se, mitä minussa tapahtuu, mitä aikuisessa, keski-ikäisessä naisessa, vanhenevassa naisessa tapahtuu. Ja hyväksyä se, mitä tänään pystyy hyväksymään. Voi olla onnen tyttö, ei tiedä kuinka monta onnen tyttöä täällä on. Tämä naisen kertomaa. Tämä mies on antanut ruumiilleni rajat. Hän on äärettömän hyvä ja hellä. En olisi ikinä uskonut nauttivani seksuaalisuudesta niin kuten nyt. Orgasmia en saa, mutta muuten ihmettelen joka kerta, mihin taivaisiin hän vie minut. Tai toinen nainen, että mieheni on onneksi hidaskätinen, empaattinen ja toisen huomioon ottava rakastaja. Ja pikkuhiljaa asiat alkoivat sujua. Sen jälkeen seksielämämme on ollut hyvin antoisaa, aktiivista ja nautinnollista. Kuulostaa lupaavalta. Tai mitä siellä tunnepuolella, mitä lämpöä se aikuinen nainen kaipaa, minkälaista läheisyyttä hän kaipaa. Tämä on miehen kertomaa. Se, että kummatkin on mukana ja läsnä täysillä. Läheisyys ja kiireettömyys. Tunne, että kummatkin tosissaan haluaa tuottaa toisilleen nautintoa. Se, että nautinnon tuottamissa onnistuu. Vielä parempi, jos uudella tavalla. Yllätyksellisyys ja halu kokeiluihin. Tai että kun äsken sanoin, että naisilla jotenkin sisäinen puhe on kauhean hiljaista tai pientä, kun se ei kuuluisi mihinkään, niin miksi se on niin? Pitäisikö rikastuttaa fantasiot? Millainta voi sitä rikastuttaa? Voiko olla vaihtelua? Tarviiko olla vaihtelua? Vai käykö se sama aina, että kun pukkaa kylkeen, niin seuraa 12 minuuttia tietää, mitä tapahtuu? Se on niin maksimiaika. Et seksi tuntuu ajoittain aina samalta. No niin, niinhän se on. Pitkä suhde luo seksiinkin sen arkipäiväisyyden. No miksi ei lois? Niinhän siinä käy. Joka kerta samanlaista. Pienikin muutos voi olla ihmisestä siihenkin hommaan. Että ei täällä mitään rakettitiedettäkään ole. Kai siellä sitten kuitenkin
on myöskin semmoinen seksuaalinen itsetunto, mikä oli varmasti mulla ihan erilainen, kun mä olin 20-vuotias, kun nyt kun mä olen 55-vuotias. Ajatus siitä, että onko mä hyvä sängyssä. En ollenkaan epäile, etteikö täällä joku muukin olisi sitä miettinyt joskus. Seksuaalinen itsetunto on käsitteenä haastava. Mitä se tarkoittaa? Ei se ole mikään valmis paketti. Eli itsetunto on ylipäätään mikään valmis paketti, että syntymäaheena saatu ja semmoinen se sitten oli, että siellä Merkin tarjalla oli semmoinen heikko itsetunto. Osa persoonallisuutta, se on osa meidän temperamenttia. Se on oleellinen osa. Itsetunto on tavallaan pelkkä ajatus tai uskomus. Näin on Raisa Katsetoorenmoe opettanut. Ja jos se on vain ajatus tai uskomus, se on koko ajan muuttuva ja sillä on suuri painoarvo. Että okei, se on siis erilainen kuin 20-vuotiaana kuin nyt mulla. Ja että se voi muuttua vielä, että se ei ole mikään pysyvä stabiilitila. Mun seksuaalinen itsetunto on mulle mahdollisuus. Ja kaikki kehityskriisit, mitä on tullut elettyä, mitä aikuinen nainen, ikääntyvä nainen on jo elänyt, niin vaikuttaa seksuaaliseen itsetuntoon. Ja siellä voi olla hyviä juttuja. Siellä voi olla surkeita juttuja. Siellä on tosi semmoisia, joita kannattaisi miettiä tai ajatella enää, että antaa olla vaan. Mutta sitten mä katsoin, että no, mitä se Kontula Osmo on ajatellut, kun se on tehnyt viimeiseksi tutkimuksia kymmenien vuosien ajan, ja viimeistä katselin sieltä vuodelta 2007, että no mikä se hyvä seksuaalinen itsetunto oikein on, millainen on sellainen ihminen, jolla on hyvä seksuaalinen itsetunto, niin sieltä löytyy tämmöisiä määreitä. Kokemus useammasta seksikumppanista, aktiivisia seksuaalisesti tämmöiset henkilöt, joilla on hyvä seksuaalinen itsetunto, pitää itseään seksuaalisesti taitavana, eli on siis hyvä sängyssä, ja seksuaalisesti puolensa vetävänä, seksikkäänä, vaikka sitten olisikin ne maksamakkaran väriset slovit. Niin se on siellä korvien välissä, se on ajatus tai uskomus. Ja mikä se tulevaisuus sitten on? Mitä se on seksuaalisen halun kannalta? Surkeita luettavaa katselee. Mä haluan edes katsoa niitä tilastoja. Mä haluan tuoda sellaisia slaideja että esille, kuinka siellä on aika surkeitakin luettavaa, etenkin jo nuorten naisten kohdalta. Mutta jos tähän asti on ollut hauskaa, jotenkin ajattelee, että jes, tämä on ollut hyvä juttu mun elämässä. Joo, siellä on varmaan ollut kaikennäköistä pientä säätöä, mutta tämä on hyvä juttu mun elämässä. Niin todennäköisesti se jatkuu edelleenkin. Miksei jatkuisi? Edessä vieneen sekä nousuja että laskuja. Joo, voin kuvitella näin. Ihan henkilökohtaisestikin. Uusia suhteita voi löytää missä iässä tahansa. Kyllä. Ja aina uuden suhteen edessä on ikään kuin siinä, että se on haastattiin semmoista liikin 80-vuotiaista naista, joka oli hirvittävän rakastunut ja pohti, että voiko sitä seksiä nyt vielä ja kuinka, että kun hän oli leskeytynyt eikä leskeytymisen jälkeenkään ollut 15 vuoteen ollut yhtään mitään, niin sitten kuitenkin tulikin se mies. Että kuinka ujo ja arka hän liki 80-vuotiaana, ihan sama aine kuin olisi ollut 15-vuotiaan kanssa keskustellut. Lähtökohtaisesti tilanne oli ihan samanlainen. Et kyllä voi löytää ihan missä iässä tahansa ja voi olla hyvää seksiä ihan missä iässä tahansa. Seksuaalineuvonta ja terapiapalveluja on tulevaisuudessa entistä enemmän. Koko ajan valmistuu seksuaalineuvoja ja terapeutteja ja saadaan tietoa lisää ja ihmisillä on mahdollisuus hakea ja saada apua. Tulee lääkkeitä, niitä kehitellään ja tutkitaan. Ehkäisymenetelmä muuttuu ja aina tulee entistä ihompia, valikoima laajenee, miksipä ei. Apuvälineitä tulee entistä enemmän saataville. Siellä kassissakin näytti olevan jotakin, no miksipä ei. Ja se nainen sanoo, se naisen ääni kertoo, että itsetuntemuksen oman historian ja omien traumojen läpikäyminen on saanut minusta esiin aikuisen naisen, joka voi
uskaltaa ja haluaa nauttia omasta seksuaalisuudesta. On ihanaa olla nainen. Tämä tulee tuonne Sexponsiin, se on pitkä kirjallisuusluettelo, mitä keräsin siihen, mitkä voisi olla sellaisia kannattavia luettavia. Mä en osaa tähän loppuun sanoa mitään muuta kuin sen, että tekee tämmöistä esitystä ja miettii aikuisen naisen seksuaalista halua, ikääntyvän naisen seksuaalista halua, niin kyllä se edelleen mussa herättää välillä enemmän kysymyksiä, kun mä pystyn antaa ihmisille vastauksia. Mutta ehkä se on just se juttu, että voi aina pohtia, että aina voi löytää jotakin sellaista, mitä ei ole ennen kokenut tai ennen ei ole nähnyt. Toivon, että teillä säilyy utelias ja avoin mieli, kun te keskustelette aikuisen naisen, iäkkään naisen seksuaalista halusta. Kiitos kaikille.